Kuka sinä ajat sen mehtä? Niin. Oho. Tiedätkö mikä edelläkin unohti? No. Se moottorissa jäätin paljon ehtiä laittaa paikkaan. Käykö lämpimänä? Onhan persestä operoitu. Eikä sille ole välillä vähänkään. Tadaa! Onko se videossa? Joo. Tossa. Tää 32. Tää on ihan 5 kovempaa kuin eilen. Sinä leikkasit ne eilen. Kaverista. Ei mitään, katsotaan, siinä on vielä virppoa jäljellä, katsotaan tuota. Käveikö me tonne? On vaan siinä, katsotaan peitä tää akku jo alata. Perkele jäällä sen jälkeen. Niin. Kun maavaraa on nolla niin ei se olisi tiukassa tuossa. Sutii tyhjiä. Häh? Se vaan sutii tyhjiä. Palanen ja palanen lähtee koko ajan enemmän tuossa sun splitteristä. Ei haittaa mitään. Ei oo, oliko se äsken paljon? Oliko se sama 164 161. Häh? 161. Eikö 62? 164,4. Joo. Elikkä vielä jakso mennä katsoa tuota niin. Kun tuo antoi jäähtyä ja purkaa nonaparin lokit samalla. Turhaa opettaa katsoa tuota niin. Koska ei se enää nyt siinä on paras terää niin kuin on imastu.